Map B, Ersin Bazar, Turkey. We are waiting on the map B. Please, Ersin Bazar, Turkey, and now he is coming to the map. Siellä odottelee jo Anders Nyblom keskimmatolla, kerroin jo hieman hänen taustansa tuossa ensimmäisen kamppailun aikana. Tanskalainen MM-kisojen viitonen keskimatolla on sinivalkoinen Nyblom 10 vuotta sitten. Hän oli MM-kisojen pronssiottelussa ja edusti maataan Pekingin olympiakisoissa vuonna 2008. Ja kuten jo mainitsin, sinitrikoinen Nyblom on syntynyt Suomessa 10 ensimmäistä vuotta. Hän edusti Vaasan voimaveikkoja. Kaksoisveri Håkan Nyblom istuu jälleen tuolla kulmauksessa lippis päässään. Molemmat todella kovia painijoita olleet miesten sarjoissa, niin Anders kuin Håkan Nyblomkin. Mutta nyt näyttää olevan sitten kova turkkilainen tässä Anders Nyblomilla vastassa. Ja suomeksi saa kyllä kannustaa keskimaton tanskalaista, hän ymmärtää kyllä suomea. C-matolla päättyy ottelu, Matt C. Winner Nikolai Rosimäki, Viro, Estonia. Seuraava ottelu C-matolle 85 kiloa, 274. Matt C. 85 kilos. Valeri Soroko, Venäjä, Rasia. Grigori Kogai, Venäjä, Rasia. Ja nyt pistää sieltä sitten siltaan turkkilaisen ja selätyshän se on. Näin kaksi otteluvoittoa ja sehän tietää maailman mestaruutta Anders Nyblomille. Pistäpäs pieni voltti siitä vielä päälle, niin noin sieltä se lähtee. Eipä lähtenyt enää vanhaan malliin Nyblomilla tuo voltti, joskus on mennyt suorillekin jaloille. World Champion Anders Nyblom, Tanska, Denmark. Thank you.